Eli täällä Amusan haastattelussa Laura Birn 95 elokuvan pressinäytöksessä. Ja kertoisitko alkuun, että mikä sun rooli on tässä elokuvassa? Mun rooli on nimeltään Essi. Eli tää 95 elokuvassa on monta episodia. Se on tämmönen episodielokuva, joka kertoo muutaman eri tarinan. Ja mun tarina, mun henkilö on Essi, joka on lätkämutsi, joka on hyvin omistautunut poikansa unelmalle. Hänen poikansa ei ole ehkä kaikista lahjakkain lätkän pelaaja, mutta Essi ja minä yhdessä haluaa uskoa tämmöisen unelman ja uskoa, että kaikki on mahdollista. Ja sitten heidän tarina menee niin kuin tämän viikonlopun, MM-finaaliviikonlopun aikaan sijoittuu kotielämäänsä. Joo, miten päädyit projektiin mukaan? Mä päädyin sillä, että mulle soitettiin ja esiteltiin, että tämmöinen 95 elokuva ja urheiluelokuva ja toki muistan tämän yhteisen hurmoksen ja kaikki, vaikka mä en ole mikään niin henkeä vereen jääkiekkoihminen, mutta muistan sen niin kuin hullun hurmoksen. Ja sitten toinen, millä mut houkuteltiin mukaan, oli se, että mulle sanottiin, että vastanäyttelijä on Samuli Edelman, jota mä oon ehkä vuonna 95 ihaillut vielä enemmän kuin tätä lätkäjoukkuetta. Ja sitten meillä on päädytty näyttelemään yhdessä tähän mennessä, niin sitten tavallaan se oli sillä sinetöity. Joo, varoituksen sana, pari lätkäkysymystä on tulossa tässä. Oh my god. Mutta miten sä valmistaudut tähän leffaan? Joudutko sä katselemaan jotain pätkiä 95 vuoden kisoista, tai oliko se ihan erillään tästä? Ei, se oli ihan erillään. Ja itse asiassa me Aleksi halusi tällä, että me ei luettu kukaan koko käsikirjoitusta, että mä oikeasti tiesin vaan sen meidän tarinan, mikä ei liity varsinaisesti tuohon lätkäjoukkueeseen tai siihen kisaan tai tapahtumaan, että niiden, meidän tarina tapahtui niin kuin erillään, että he katsoivat sitä vähän telkkarista tai seurasi näin. Että sinänsä mun ei pitänyt perehtyä mihinkään faktoihin liittyen itse viikonloppuun. Joo, no mikä on sun mielestä paras suomalainen jääkiekkojoukkue, tai onko sulla suomalaiset SM-liiga suosikkia? En osaa yhtään sanoa tähän. No. Entä onko kattonut paljon noita Suomen pelejä sitten? No kyllä mä saatan nykyään katsoa, kun tulee just tämmösiä isoja, jotain MM-turnauksena. Ja kyllä mä muistan itse asiassa niin kuin nuorempana, että mun isän kanssa, mun isä on suuri urheilun ystävä, että me katsottiin yhdessä. Ja sit mä muistan myös semmoisen, että jos oltiin häviöllä, kuten aina silloin tällä tapahtui, että mun isä rupesi ahdistamaan niin paljon, että se ei voinut katsoa, että sit me aina lopetettiin siinä vaiheessa. Ja sit ehkä jossain vaiheessa palattiin katsoa, että olisiko paremmin, että hän ei kestänyt sitä tuskaa, niitä tämmösiä tunne-elämyksiä mä muistan siitä, mutta mä en kyllä itse, mutta ehkä jotain suuria arvokisoja mä saatan katsoa porukassa, koska mä nautin siitä ryhmähurmoksesta, mitä sen ympäri tulee, mutta mä en sillä lailla niin yksin välttämättä seuraa, tai jotain SM-tason pelejä, niin ei tule katsoa. Joo, mun äidillä on aina sama tapa, että se puhuu, että pitäisikö laittaa hetkeksi pois päältä ja katsoa sitten tulokset. Mä rupean ahdistaa jotenkin aina sen häviävän joukkueen maalivahdin puolesta. Jostain syystä se mun tunne kiteytyy usein siihen. Mä en pysty kestämään, että se yksi ihminen siellä maalilla on jotenkin vastuussa niistä asioista, vaikka mä tiedän, että itse on joukkuepeliä, mutta joo, se on vähän vaikeeta. Joo, se on ahdistavaa katsoa, vaikka ilostakin sitä välillä. Niin. Mutta onko sulla sitten olemassa joku suosikki noista 95 vuoden leijonista? En mä osaa. Nyt kun me tavattiin ensi illassa, mä tapasin monia näistä pelaajista, niin sitten yhtäkkiä, just koska mä en muistele 95 tätä voittoa vuosittain, tai se ei ole semmoinen asia, mitä mä juhlisin joka vuosi, mutta yhtäkkiä kun mä tapasin näitä oikeita pelaajia, mä muistin, että ai niin toi jatkuu. Sitten mä muistin ne kaikki naamat ja näin, mutta ei mun täytyy sanoa, että kaikki yhtäläisesti on mulle niin kuin tässä sankareita tässä omassa voitossaan, ja kaikki oli hirmu herrasmiehiä ja hauskoja, oli ilo tavata heitä ensi illassa. Joo, muistatko sä enää mitään tuon 95 vuoden juhlista Suomessa? Kyllä mä muistan sen, just sen yleisen semmoisen me ollaan aika hyviä tunteja, semmoisen hurmoksen, ja mä muistan niitä kuvia just sieltä torilta, ja ne kulkevat ja ihmismassat menee, mutta mulla on kultakalan muista, mä en tiedä missä mä olin silloin. Joo, vähän sama fiilis vähän. Okay. Mennään sitten myös muihin aiheisiin. Mä haastattelin sua viimeksi helmikuun lopussa, eli melkein 10 kuukautta sitten East of Swedenin tiimoilta, niin mikä on tilanne tämän elokuvan kohdalla? No sehän tulee ihan kohta ensi iltaan tässä maaliskuun alussa mun mielestä, joo. Ja se on käsittääkseni nyt ihan valmis, ihan niin viittavaille valmis tai jopa valmis, mutta mä en ole ehtinyt sitä vielä nähdä. Mulla on ollut niin kiireistä ja kaikkea näin, mä tiedän, että siitä
jossain vaiheessa me yritettiin, että olisi tämmöinen työryhmä näytös, mutta mä en valitettavasti ollut paikalla, niin, mutta hyvin lähellä ensi iltaan. Joo, no sitten viime haastattelussa myös mainitsit tästä meksikolais-suomalaisesta Bayoneta-produktiosta, niin mikä sen tilanne? Sitä mä en itse asiassa tiedä. Just oli vähän puhetta jostain jälkiäänitysasioista, että siellä jälkityöt käynnistyy tai on käynnissä ja varmaan kohta mäkin pääsen tekemään omat jälkiäänitykseni, mutta mä itse sen tiedän nyt sen tarkemmin sienin sillasta tai joo. Näin. Okei, no kysytään sitten vielä loppuun vähän 95 ja Suomi 100 teemaan liittyen, että mitä suomalaisuus sulle merkitsee? On nyt visainen kysymys. Tämä on vaikea. Apua. Tämä on semmoinen kuumottava kysymys, mitä on kysynyt monelta ihmiseltä tänä vuonna. Se on aina aika vaikea. Se on tosi vaikea. Apua, mistäköhän mä lähden sanomaan? Tietenkin tämä on mun koti, tämä on mun elämä tavallaan. Mä oon aina asunut täällä, mä oon osa tätä kulttuuria. Se on ihanaa, että meillä on Suomi ja kaikki se, mitä tavallaan nyt kun juhlitaan Suomi 100, että tavallaan ollaan päästy tämmöiseen pisteeseen. Mutta silti nyt tuntuu, että olisi aika myös Suomen niin kuin monien asioiden muuttu, että tavallaan Suomen uusi aika voisi olla, että musta tuntuu, että täällä olisi niin kuin tilaa moninaisuudelle ja kaiken erilaisuudelle paljon enemmän kuin mitä tällä hetkellä ikään kuin julkisessa keskustelussa esimerkiksi on, että rakastan Suomea, mutta mun mielestä meillä olisi myös vielä paljon kehittymistä. Joo, hyvä vastaus. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja onnea nyt projektien pariin. Kiitos.